Esko tässä, moi. Nyt on toukokuun alku ja kelit on olleet tosi kylmiä viimeiset pari viikkoa. Siis kaikkien mielestä, ei vain tällaiselle Andalusian lämpöön viime kuukausina tottuneelle tossukalle. No joka tapauksessa tässä ollaan Suomen Vantaalla. Lauantaina ajettiin 15 Keravan kevätpolkaisu. Tämä Cycle Club Helsingin järjestämä ja pyöräliike Velosportin tukema kuntopyöräily kiersi saman noin 50 lenkin kuin Hyrylän ajot, eli luvassa oli siis seudun terävimmät töppyrät sekä muutama soratiepätkä. Niinpä tämä reitti ristittiin nimityksellä Pohjoisen Strade Bianche Italian Toskanan kisan mukaan. Sielläkin on sorapätkiä maantiekisassa. Jengi veny nauhaksi jo saattoon, jossa edellä ajava moto veti turhankin kovaa. Ja vielä isommin sitten porukkaa palotteli viimeistään tämä Tapolan mäki. En muuten saanut etukameraa toimimaan, mutta onneksi nämä takakameran kuvat on käytössä. Nämä antaa paljon kiinnostavamman näkymän tuskan irvistyksiin kuin. Ja sitten nämä sorapätkät. Tässä menee ensimmäinen, ja se on itse asiassa tosi hyvin ajettavassa kunnossa. Se on tamppaantunut hienosti. Vähän niin kuin öljysoratiet ennen vanhaa. Ja tässä mennään jo Nahkilan tiellä. Saatiin joukkoon vahvistusta, kun erehdyksessä kategoria kakkosen mukana lähteneet Gary ja Kristin liittyi meidän mukaan. Ja tässä käännytään Rusutjärvellä Koivumäen tielle, ja se on se toinen sorapätkä. Aiempinakin vuosina tämä on ollut vähän kinkkisempi tie, paljon irtokiviä, ja nyt tiekunta oli käynyt levittämässä paksun sorapatjan ilmeisesti just edellisenä päivänä ennen kisaa. Ja oli paha paikka paikoin pehmeää ja meinasi viedä mun omia 23-millisiä renkaita vähän minne sattuu. Välillä piti hidastaa, kun tuntuu, että oja kutsuu. Ja niin kuin äsken näkyi, niin tässä haettiin puolelta toiselle sitä vähiten hankalaa ajolinjaa. No suurin piirtein tällä porukalla sitten ajettiinkin maaliin asti. Ja ollakseen kuntoa jo, niin aika hapokas oli toi keskinopeus 35 kilometriä tunnissa. Ja tässä vaiheessa mun takakamerakin jo väsähti, mutta onneksi mä jaksoin sen tämän maaliin saakka. Josta on sitten kuvaa, kun mulla oli kännykkä tuolla bussipysäkin katolla kuvaamassa maaliin tuolla. Samassa lähdössä ajanut kategoria kolmosen kisaa ja Harri Vuorimaa tulee maaliin ensimmäisenä. Ja sitten kuvaaja ja kaikki muutkin tässä porukassa ajaneet. Lopuksi kiitokset Jari Kirjalaisen kanttiinille. Me saatiin kisan jälkeen hyvää, lämmintä ja lämmittävää ruokaa. Kiitti kaikille.